Tervetuloa takaisin mun kanavalle. Me ajateltiin tehdä teille nyt uusi sarja, eli tehdään reagointivideoita. Ensimmäiseksi me reagoidaan mun ihan ensimmäiseen matsiin. Tää oli vuonna 2017 ja tämän matsin jälkeen me reagoidaan mun viimeisimpään matsiin, joka oli viime joulukuussa. Mulla oli oikeastaan sama vastustaja molemmissa matseissa, niin katsotaan näkyykö siinä mitään eroa. Tulevaisuudessa mä haluaisin kuulla, mihin videoihin te halusitte, että mä reagoin. Voi olla kamppailuvideoita, matseja ja tällaisia. Voi olla esim. Teidän omia otteluita. Voitte lähettää mulle teidän matseja ja sitten me reagoidaan niihin täällä. Tehdään semmoinen sarja, kun reagoidaan seuraajien matseihin. No niin, sit katsotaan. Katsotaan mitäs tässä käy. No siinä oli lopputulos, voittaja Khan 3-0. Ei se haittaa. Spoilattiin lopputulos, mutta katsotaan mitä mä ottelen. Siellä Lemar Tukankaa, se oli kyllä mythical being. Mä söin pahan takakäden tossa, mä en edes muista. Puolenvaihtoja, hullui potku, ihan niinku Israel Adesanya. Näittekö te ton väistön? Oi, mä oon ihan niinku isi. Hullu takakierrepotku Splashilta, ei Arthur Väänäseltä. Hitto tää tuo muistoi. Mä edustin MMA Vantaat tällöin. Ihan eka kamppailusali, missä mä treenasin. Näyttekö se ton head movementin? Hauskan näköistä. Oi, hyvä alapotku multa. En halua kehua itteeni liikaa, mutta se oli oikeesti hyvä. Hyvä potku Splashilta. Mä oon nyt tottunut kutsua Arthuria Splashiksi. Se on nykyään Splash, se ei ole enää Arthur. Tää näyttää niin semmoisilta ihmisten ekoilta matseilta. Molemmat vaan heittää, ei koita asettaa mitään trappia, me vaan heitetään mitä me osataan. Kato totakin, Arthur heitti takakiertopotkun, vai oliko se takapotkun? Mä osuin aika hyvin noita jalkapotkuja. Mä muistan sen tästä matsista, että mä tein tosi paljon damagea sen jalkoihin. Ekas kahdessa erässä. Toka erää mennään kohti, näette mitä mä teen siinä damagea. Hullu hyppy. Oi, Superman punch. Hitto, back in the day mä tein kaikkea luovaa kyllä. Fuck perustekniikka. Ei kukaan tarvii perustekniikkaa. Pitäis taas alkaa vaan heittää tolleen ihan kaikkea mitä tulee mieleen. Mun kävelytyyli on hauska. Mä vaan stomppaan tossa. Oi, hyvä jalkapotku osu taas. Arthur yritti kyllä paljon noita takapotkuja mäkin koitin. Potkasin ihan ohi. Oi, Arthur osui hyvän takankäynnin muhun. Ja sieltä tuli jalkapotku. Taas. Näittekö te vähän naama paljasti, että se tuntui sen jalas. Tässä kohtaa mä innostuin heittää niitä tosi paljon sit. Osuu koko aika. Oikeakätinen stanssi, että mä saan vähän enemmän voimaa mun potkuihin. Tähän väliin semmoinen tiedotusasia, että mä ottelen 14.6. Lahdessa LFE-tapahtumassa, joten tulkaa paikalle tukemaan. Mulla on vapauttelumatsi siellä, niin mä ilmoitan somessa enemmän. Seuratkaa mun Instagramissa ja TikTokissa Lemaros. @Lemaros Instagramissa ja @Lemaros 2 TikTokissa. Niin siellä mä ilmoitan kaikki tiedot siitä tapahtumasta. Nähdään siellä. Jos te ette tiedä, niin Arthurilla taisi olla tässä matsissa kulmas Max. Max otteli tuolla myös. Vissi Max Hynninen siis hänenkin ensimmäisen matsin mun mielestä. Niin se ainakin huusi tosi paljon neuvoja Arthurille. Ne on tosi hyviä kavereita, mutta silloin Max ei tuntenut mua, niin se kannusti tosi paljon Arthuria. Oi, mikä alasvientiyritys, mutta en saanut. Pääsin takavyöhön kuitenkin. Ja sit mä aloin vaan pommittaa polviin reisi. Toi on semmonen juttu, mitä mä haluan alkaa tekemään taas. Että ei välttämättä lähde kaataa heti sieltä takavyöhössä. Antaa vaan damagea. Kato monta polvea mä osin. Mitä se yrittää hakemaan edes? No niin, nyt se yrittää jotain bulldog jokea ehkä. Ei oo mitään hätää. Tässä mä sain sen jalan kipeäksi.
Sen mä muistan, että tämän jälkeen se jalka oli aika punainen. Näette varmaan teki tästä videosta. No niin, sit irrotus. Mä oon vähän hengästynyt, kun mä vaan spämmäsin loputtomia polvipotkuja. Mut sit toi jalkapotku se koko ajan rauhoittaa, kun sillä on se jalka paskan. Sieltä mun kulmas huudettiin rennot kädet, rennot kädet. Nyt on vähän tarkka. Oi, Splashy heittää spinning backfistia siellä. Mä otin pääpotkua. Splashy blokkasi sen osittain. Roppapotku osui. Milloinkohan mä hyökkään taas jalkoihin? Jalkapotkuihin siis. No niin, Splashy osui hyvä jalkapotku. Mä en muista tätä matsia sen tarkemmin. Paitsi se, että mä asuin tosi paljon jalkapotkuja. Ja kolmannessa eräs mä painin, mutta näissä kahdessa ekas mä muistan, mä asuin paljon jalkapotkuja. Oi. Ihan ok suorituksia, mutta kyllä huomaa, että tää on eka matsi. Oi, nyt osu hyvin. Puhdas jalkapotku. No niin, nyt Arttu alkoi blokkaa. Tuossa kohtaa oikeastaan mä muistan, mun sääreen sattui vähän, kun se blokkasi vähän mun mielestä polvelta jollain. Tai sit mun sääret ei vaan ollut tottunut potkimiseen tohon aikaan. Mä muistan, että mua sattui vähän sääreen toi potku, minkä se blokkasi. Hyvä pääpotkuyritys, mutta Artur näki se. Mä vaan juoksin tohon kroppaan. Oi. Noita on hauska kattoo nyt. Taas se blokkasi. Joo, niin toi säärisoja, kun se lipes, niin tuli vähän Joo, mulla tuli muutama osuma vähän puhtaa sääri, mä en ollut tottunut siihen. Koska mä muistan, että ton matsin jälkeen mun sääri oli kipeä kyllä. Toi oli hyvä takakäsi. Toka erä loppu. Miten te pisteytätte tän? Mä itse antaisin molemmat erät mulle. Mutta mä haluan kuulla teidän mielipiteen. Vika erä. Artur sai vähän motivaatioa, että sen pitää nyt tehdä jotain isoa, niin se ryntäsi päälle ja tuli heti kaato. Ennen nykyään on siis IMMAF-säännöt ja sit on junnusäännöt. Ja junnuissa on niinku A, B, C erikseen, mutta ennen meilläkin oli silleen, että oli C-säännöt ja oiskohan ollut B ja A ja IMMAF. Ennen oli vähän erilaisia sääntöjä, niin tää oteltiin just C-säännöjä. Niin mä en saanut lyödä tossa matossa. Sen takia, jos te ihmettelette, että miksi mä lyön ja mä vaan painin, niin ei saanut lyödä. Vitsi, kun tohon aikaan mä en tiedä mikä von Flu-kuristus on. Yksi mun tuttu huusi tuolta, että hae von Flu-kuristus, kun Arturilla on toi Gillis kiinni mountis. Siitähän voi rokottaa sillä von Flu-kuristuksella, jos tiedätte mikä se on. Oisin varmaan saanut sen. Toi on ihan taktinen veto Arturilta silleen, jos tietää, että ei ole pääsemässä alta pois, niin nollaa vaan mun liikkeen, niin tuomari nostaa jossain kohtaa ylös. Mun mielestä mut nostettiin tässä matsissa ylös, mutta mä en oo ihan varma. Vitsi, toi olisi hyvä paikka lyödä, mutta ei. Tohon aikaan mä en edes osannut mountista mitään lopetuksiakaan. Mä vaan menin mounttiin, niin mä en tiennyt mitä tehdä nyt. Mä olin silleen, että okei, mä en saa lyödä, mä en osaa lopetuksia. Mä vaan hengaan tässä. Niin kuin huomaatte, mä vaan haluan pitää ton positio. Mä en osannut arm triangelia, mä en osannut käsilukkoa, mä en osannut triangelia tosta. Tää oli White Belt Days. Mulla oli oikeastaan viikko tän jälkeen Bay Finish Open kisat. Missä mä otin joku... Paljonkohan mulla oli varmaan 8 matsia siellä. Ja ne oli mun ekat pukukisat. Pukukisat on kyllä jäänyt vähemmälle nykyään.
Tai on oikeastaan lukkopainikisatkin. Kyllä vois joskus palaa takas lukkopainimaan vähän. Tai naamafreimi. Toi mun pitää ottaa takas käyttöön. Tuo voisi tehdä vähän tilaa ja tiputtaa kyynärpää. No niin, nyt mut nostettiin. Tai meidät nostettiin. Tässä ei ole varmaan paljon aikaa enää. Oi, Arttur asuu hyvän takakäden. Sen kaikki kaverit innostuu, mut sit mä pilaan niiden päivän, kun mä taas alan crotch sniffaa. Se hakee gilistä, sen kaverit huutaa. Mä oon mountti, ei se oo tulossa. Ai että. Hyvin muisto. No niin, sit julkaistaan voittaja. No me tiedetään, mut katsotaan. Katsotaan, jos mä muistan jotain väärin. Ei. Kaikin tuomariäänin voitto. Mun ja Arttur Väänäsen a.k.a. Splashin eka matsi. No niin, reaktiovideo mun ensimmäiseen otteluun oli siinä. Seuraavaksi droppaa mun reaktiovideo mun uusimpaa otteluun, joka oli Ice Cage 3, myös Arttur Väänästä vastaan. Shoutout muuten Vesomedia ja Oliver Winni, jotka jeesaa mua tosi paljon näiden YouTube-videoiden kanssa ja myös mun lyhytvideoiden kanssa TikTokissa ja Instagramissa. Eli shoutout Vesomedia. Nähdään seuraavassa videossa. Tilatkaa kanavaa, tykätkää ja muistakaa kommentoida ehdotuksia. Jos teillä on jotain ideoita, mihin te haluatte, että mä reagoin jotain matseja, teidän omia matseikin, niin laittakaa mulle viestiä tai kommentoikaa tähän videoon, niin me järkätään.